Voi jumaleissa. Joha oli taas episodi tuossa pihalla. En tiedä, pystynkö tästä kertomaan, oli kyllä taas semmoista settiä. Morjentes vaan porukat, tää on naapuriritu Loki. En tiedä, miten tästä nyt sitten aloittaa sitä. No, juttu oli niin, että tässä joku kuukausi sitten tuohon naapurin pihalle tuli siinä hirveän iso määrä tuommoisia kiviä. No minä sitten iltakävelyllä siinä olin ja ajattelin, että ihan muutaman kiven siitä niin kuin nappaan. Kun ne kivet näytti tosi semmoisilta niin kuin eläviltä. Ja sitten ajattelin, että mä niin kuin tuunaan, että laitan niihin vähän niin kuin silmää ja tämmöistä, että tein niistä semmoisia hyvän onnen amuletteja, sosi totemeja. Ja varsinkin tänään, kun on tämä vanhan kivien päivä, niin ajattelin ilahduttaa kuule naapureita ja antaa jokaiselle semmoisen kive. Jos mä näytän teille kuule, ja minkä näköisen tämä on. Tässä kattokaa. Tässä näette tämä. Kato, tämä. Ei aika söpön näköisiä, jotenkin sulosia. Tämäkin tuossa kato hymyilee näin. Niin. Siis tämähän on tämä, oikein tämä kuru, siis tämä muotoilijakuru, oiva toika, sehän on mun sukua. Et kyllä näkyy, meillä on vähän samanlainen kädenjälki tässä. Joo. No, tosissaan sitten, ai niin tämä on tuonne Leppäsen kakelle, tämä on näköispatsas. Se ei ollut tuossa pihalla, niin se ei vielä tänne. Niin tosissaan, no sit mä olin tuossa pihalla. Ja tota noin. Annoin ihmisille tätä kiviä hirveän moni, tiiäksä, kiitti, oikein sydämellisesti kiitti, että ihana kun on ajatellut heitä, niin tykkäsivät, mutta sitten tuli tämä Koistisen perhe siihen ja no annoin heidän äitille tämmöisen ja isälle annoin ja mikä se heidän se tytön nimi on, se oli Janika, no joku tämmöinen Janika, mikä se tyttären nimi on, niin hänellekin annoin ja tiedätkö, hän ilahtui ihan valtavasti. Valtavasti ilahtui ja sanoi, että tämä kivi, minkä minä hänelle annoin, että se on niin söpö, että hän laittaa sen nukke kotiin. Mm-hmm. No sit siinä oli niiden poika tämä Riku. Ja silläkin minä annoin tämän kiven hyvin ystävällisesti annoin. Niin sitten kysyi sitä Rikulta, että kuulepa Riku, että mitä sinä teet tälle kivelle? Niin arvatkaa, mitä tämä sälli kuule sanoi. Se kuule sanoi, että mä heitän tätä kiven helvettiin. Kuule niin. Eikö ole törkeitä, kun minä olen pikku kätöisellä väkertänyt noin, ja sitten hän heittää sen helvettiin. En jotenkin tiedä, meni niinku maku siitä perheestä jotenkin. Mä luulen, että on viksuja ihmisiä. Mikäs tuolla pulahti? Jaanko se joku posti? Voi jumaleissö sentään! Voi leissönileissö! Siis, tonne on tiputettu kivi! Se on muuten se Rikun kivi. Voi jumaleissö, nyt tulee kyllä Riku äitille pikkasen palautetta!